Olemme kaikki Suomessa, Euroopassa ja koko maailmassa uuden aikakauden edessä. Tänä kummallisina aikoina meille Orinissa on tärkeintä varmistaa orinilaisten terveys, huolehtia siitä, että he ovat työkuntoisia mahdollisimman pitkään pandemian aikana. Luonnollisesti monissa potilaskokeissa olevien potilaiden turvallisuutta valvimme koko ajan sekä lääkkeiden saatavuudesta pidämme huolta. Orion on merkittävänä lääkealan toimijana tehnyt jo usean kuukauden ajan intensiivistä työtä varmistaakseen toimintansa myös odotettavissa olevana erikoisaikana. Kuten viranomaiset ovat meille ilmoittaneet, lääkkeistä ei ole pulaa, niitä ei ole syytä hamstrata, lääkkeitä on Suomessa. Meidän pitää kuitenkin muistaa, että viime päivien kovat kysyntäpiikit ovat johtaneet siihen, että kaikkia tilauksia ei ole pystytty täyttämään, mutta se tarkoittaa vain sitä, että ne ovat tulossa muutaman päivän sisään. Lääkkeitä Suomessa on. Niitä on varastoissa ja niitä tehdään täydellä kapasiteetilla lisää. Orion toimii jatkuvasti eri maiden viranomaisten ja laajan yhteistyöverkostomme kautta varmistaakseen, että niitä lääkkeitä, mitä markkinoilla tarvitaan, on mahdollisimman hyvin saatavilla. Voitte luottaa siihen, että tuhannet orionilaiset tekevät joka hetki töitä sen eteen, että pystymme Suomessakin jatkamaan hyvinvoinnin rakentamista ja kun aikanaan tulemme tästä vaikeasta tilanteesta ulos, tulemme sieltä entistä vahvempana. Sillä aikaa pidetään huolta itsestämme, pidetään huolta toisistamme ja pysytään terveinä.